kai. Ja saa suorittaa. Cardanin kannatin laakeri. Eli löytyy auton alta. Mersun ehkä. Se on aika massiivinen, niin veikkaisin siitä, että kuuluu Mersu. Siis ainahan on mukava tulla töihin, kun heitetään vitsiä ja tehdään niinku hommia vakavasti, mutta ei olla vakavina. Jaha. Linnunpönttö. Tämähän otetaan mukaan matkalle, kun lähdetään mökille ja pistetään se sinne puuhun. Jos anoppi mahtuu tänne, niin anoppi voi sitten pistää tän pönttön istumaan matkaa. Ja tässä meillä iskunvaimen, niin pyyhkiä sulat. Täällä meillä on moottori ilman suodatin. En todellakaan tiedä, mihin auton tää on, mutta onneksi meillä on järjestelmät, niin saadaan sekin selville, mihin laitetaan. Meillä pärjää ihan minkälainen vaan tyyppi, että meillä on tullut myös semmosia henkilöitä, jotka ei ole tiennyt autoista juurikaan mitään. Ja hyvin ollaan saatu heistä räätälöityä varaosamyyjiä. Eli iästä ja taustoista riippumatta, niin kaikki on tervetulleita meille. Tässä meillä auton jarrupalat. Nää kuuluu taakse. Veikkaisin, että volkkariin. Siellä on myös toi kuluneisuuden tunnistus. Jaha, karvanopat. Jokaisen amiksen unelma. Eli nää vaan peiliin roikkumaan sitten ja kylille ajeli. Totta kai mulla on autossa karvanopat. Kaikilla.